Mitä sinulle kuuluu? Joo, onpa mukava kuulla. Oletko pysynyt terveenä? Se on mukava kuulla. Lomat on ohi. Oletko jo palannut arkeen? Joo. Meillä oli tuossa vähän taas sairasteluja. Mutta onneksi myös kerettiin vähän lomailla terveenäkin. Niin. Tänään minä ajattelin, että luen sinulle tällaista. Voit ottaa rennon ja mukavan asennon. Joo. Laittaa vaikka silmät kiinni. Voit ottaa vähän peittoa päälle. Eikä haittaa vaikka nukahtaisit. Katsotaan mistä aloitetaan. Onko sinulla nyt mukava asento? Voit laittaa silmät kiinni. Juuri noin. Ystäväsi on tässä toivottaakseen sinut tervetulleeksi. Tunnistan ystävyyden siitä, että se ei antaudu petetyksi, ja todellisen rakkauden siitä, että sitä ei voi vaurioittaa. Voin tulla luoksesi. Sinun lähelläsi minun ei tarvitse pyytää anteeksi, eikä todistaa mitään. Taitamattomista sanoistani ja harhaan johtavasta järkeilystäni huolimatta näet minussa yksinkertaisesti ihmisen. On surullista unohtaa ystävä. Kaikilla ei ole edes ollut ystävää. Ystävä on läsnä sinua varten. Hän avaa sinulle oven, jota ei kenties avaa kenellekään muulle. Vaikka olenkin erilainen kuin sinä, en voisi kuvitellakaan väheksyväni sinua, päinvastoin kasvat mielessäni. Olen vahva ja näytän sinulle maiseman, joka tekee meistä ystäviä. Täytyy ottaa yksi askel. Siinä on pelastus. Sitten jälleen yksi. Ja
sama askel otetaan yhä uudestaan. Sano itsellesi, missä muut ovat onnistuneet, siinä minäkin. Toivon, että seisot pysyvästi ja vahvasti jalat maassa. Toivon, että olet uskollinen, sillä uskollisuus on ennen kaikkea uskollisuutta itselle. Totuus on se, mikä yksinkertaistaa maailman, eikä se, mikä luo kaaosta. On vain yksi todellinen rikkaus, inhimillisen kosketuksen rikkaus. Rauha on puu, joka tarvitsee pitkän kasvuajan. Loppujen lopuksi jokainen päätyy aina sinne, minne päin on kallellaan. Et löydä rauhaa, ellet muuta mitään siitä, mihin olet tottunut, ellet muutu ajoneuvoksi, tieksi ja kulkemiseksi. Jos sinä, ystäväni, otat vastaan jotain minusta rakkaudella, on kuin toivottaisit tervetulleeksi sisäisen valtakuntani lähettilään. Sinä kohtelet häntä ystävällisesti, pyydät häntä istuutumaan ja kuuntelet häntä, ja niin me olemme onnellisia. Hyvyyttä voi lisätä, samoin onnellisuutta. Jokainen tähti näyttää todellisen suunnan. Majakka ei mittaa etäisyyttä. Silmät havaitsevat sen valon, jossa loistavat kaikki maailman ihmeet. En tiedä, mitä sisimmässäni tapahtuu. Siellä on paino, joka vetää minua maan puoleen. Kaikkien avaruuden magneettien keskellä. Jokin toinen painovoima vetää minua omaan keskukseen päin. Tunnen, että monet asiat vaikuttavat minuun kuin magneetti. Uneni ovat todellisempia kuin lento- ja kaarjut, kuu tai mikä hyvänsä ympärilläni. Rahalla ei voi ostaa jotakin yöllistä lentoa tuhansien tähtien alla, tuota muutamien tuntien rauhaa